Mä aloitin hashtagin Alepa-saatio, ja sen pointtina on, mä laitan tuohon yhden selventävän artikkelin Veikalta alhaalle. Ja pointtina oikeastaan enemmänkin vastustaa liikaa mainostusta, mitä tapahtuu ylipäätänsä meidän ympäristössä Helsingin alueella ja muutenkin julkisen ja yksityisen liikaa lähestymistä ja sitä, että meidän kaupunkitila rupeaa olemaan lähinnä pelkästään yksityisten yritysten mainoksia. Ja idean on tässä hashtagissa tietyllä tavalla miettiä, että mitä muuta julkisen toiminnan asioita Alepa voi sponssata vähentämällä tai niin kuin laittamalla siihen tota jonkunnäköistä Alepa-juttua ja tätä vähentämällä niitä kustannuksia. Ja tämä perustuu siihen, että Pekka Sauri perusteli juurikin tätä päätöstä sille, että se alentaa niitä kustannuksia ja että eikö se häiritse myöskään noissa muissa julkisissa välinteissä, eli mainostuksen riemulla ei ole mitään rajaa. Ja sanaa sinällään vapaa, jos haluaa osallistua hashtagiin. Itse nyt olen tietyllä tavalla tosiaan kopioinut tällaisia copywriterin elkeitä, eli tällaista tietynlaista mainostekstiä ja sitten keksimällä jonkun Alepa-tuotteen siihen. Mutta tosiaan kaikki mahdolliset tiedot on tuolla kuvauksessa.